kyläarvostelujen pariin. Nyt aloitamme sitten norjalaisella. Onko tämä nyt norjalainen? Black metal, tai se death metal bändi siis. Blood Red Throne. Ja tämä on muistaakseni 12 studioalbumi. Kyseisen bändihän on minulle aika tuttu. 3 vuotta sitten Blood Red Throne julkaisi Behemothin Imperial Concretion muodossa. 10 kuuntelukertojen jälkeen todista olevansa yksi bändin suurimmista saavutuksista. Nopeasti eteenpäin vuoteen 2024 he ovat palanneet 11 LP:llään, joka kulkee nimellä Nonagon. Jatkaa siitä, mihin jäivät. Nonagon on tuhoisa lövy sisältäen sellaisen Panzerkraistin teurastamisen, Old Man Childin säälimättömän riffauksen, Hypocrasun melodiset hienoudet, mutta riippumatta siitä, että niitä sirotellaan monessakin paikassa, niin Nonagon pysyy 100% kyllä ihan tyysin Blood Red Throne soundina. Ja kaiken tässä lisäksi uudessa albumissa kuitenkin laulaja Yve Bolt Christiansen on osallistunut 4 täyspituuteen ja hänen tilalleen on sitten tullut Deception Sindre Vatne Jonsen. Tuloksena on enemmän laulun monimuotoisuus on muuttunut, koska Johansen laulaa ja taivuttaa mustuneita raspeja paremmin, mutta ne on betonin halkeavat haukut ja suuaukot, joista Bolt on kuuluisa, säilyvät ne ja lisäävät edelleen synkkää tyyliä tässä Blood Red Thronen levyllä tuotannossa. Kuten voi päätellä, niin Nonagon koostuu 9 norjalaista death metal kappaleista, mikä ei ole ilmeistä, että se jokainen kappale edustaa semmoista Dante Infernon helvetellistä tasoa, no, mutta tämä näkyy myös teemana musiikissa ja albumin rakenteessa. Perustajana jäsen Dodin mukaan laulu on pitkälti bändin omaa, joten voi tulkita niiden takana olevan merkityksen. Tämän avulla on uskallan vaikka väittää, että Verliuksen johdolla alama on semmoinen tuho lisääntynyt jokaisella tasolla, kunnes on saavutettu kokytykseen. Ja sillä tämä on melkoinen teema death metal albumin kapseloimiseksi. Ja se putoaa suoraan lärviin kuin nyrkki silmään. No miinus koko Luciferin liikkuminen alas vain pysähtyäkseen katsomaan hänen massiivista tuhoaan aiheuttavaa teemana Luciferi ja yleensäkin saatanallisuus. Mutta sen sijaan pääsisi ensimmäisen kierroksen Nonagonilla on Epitap. Iskrimble on yksi albumin parhaista kappaleista alkaen semmoisella aavemaisella johdannosta, joka puhkeaa räjähtäväksi huudoksi ja tappavaksi riffeiksi. Vaikka ei millään bändillä mitään uutta ole silleen, mutta päällekkäiset raspit ja kuolonkorina laulu on paljon edistyneempiä kuin aiemmilla julkaisuilla. Ja ne lisäävät sitten basson ja rumpujen ja kitaronin yhteisten soundien tuottamaa paadollista death metallia. Muita, jotka osuvat merkittävästi ja villisti eri tavalla, on esimerkiksi Tempest Sulptor ja nimikkokappale. No, Tempest Sulptor on ja Tempest Sulptor ovat klassisia Blood Red Thronen kappaleita, jossa on konekivääri tremolo soundit, jotka asettuvat maukkaaseen headbanging meininkiin. Vaikka riffausvaihtelussa on vaihtelua ja melodeellinen välisoittoja on, mutta tämä peto on jatkuva ja tämä tykittää ihan täysillä loppuun asti. Nonagon on hidastempoisempi ja risteilijä, jossa on mielenkiintoisia hetkiä, jotka muistuttavat esimerkiksi, voi sanoa, että siinä on vähän soundia Atte Gatesista tai Amon Amartista. Se on suoraviivaisia kappaleita ja miellyttäviä, koukuttavia biisejä. Ensimmäinen lähes 7 minuutin lähempänä oleva biisi Flesh Raid on, vaikka riffeissä ei ole kyllä pulaa, niin se on osa ongelmana. Kappale on loputon joukko riffimuutoksia ja se tuntuu vähän alkaa jo huipentumassa, kun se on niin pitkä, niin se alkaa jo olla vähän puuduttavaa. Kaiken hulluuden ja villien riffien jälkeen päättyy antamatta toivomaan semmoisen hiljaisempaan menoon. Sitä vastoin Blade Eulogy on kaikki erilaiset riffimuotoksensa, jolloin tapaa se toimittaa
tyypillisellä Blue Threat Drone soundilla ja esimerkiksi sitten mitä tulee Sleep Dongue Sermonin, se on tehokkaampaa lisäystä. Nonagonin linja on hirvittävän sanasegmenttiä loppua kohden. Ja sitten Black Death Metalin tunnelma on koko ajan niin kuin edelleen vahva levy, eikä missään nimessä ole huono levy tämä. Vaan tasolla ehkä voisit sanoa, että muuta tyypillisesti tappavat Blue Threat Dronein albumit tarttuu ensimmäisellä kuuntelukerralla. Mutta Nonagonin omaksuminen vaatii jonkun verran opettelua. Siinä on hyviä olevat riffit ja näihin 9 kappaleeseen, niin kuin mainitsinkin, että muutamat näistä kappaleista olisivat voineet olla vähän parempiakin, mutta toinen asia, minkä takia on suositumpia kappaleita, niin on esimerkiksi harvat täyttävät, niin Imperial Congregationin tai Consummit Illusion kaltaiset kappaleet antavat standardin Nonagonin, että bändi ei ole kuitenkaan niin kuin hirveästi virheitä tällä levyllä ole. Eikä ole mitään syytä, miksi eivät vanit nauttisi tästä levystä. Se vaan jäi jäljelle, että Imperial Concretein hirviölevy oli aivan sahatanen kova. Mutta silti huomaa, että bändin murskaavan esityksessä on uutta näkökulmaa ja kiinteää sekoitusta. Ja niinpä minä annankin tälle levylle Blue Threat Throne Nonagon niin 4/5. Oikein hyvää death metallia ja sellaista murskavaa. Ja jos pidät todellakin Panzer Crisis soundista tai Old Man Childin säälimättömän riffauksen tai sitten todellakin Hypocrisin melodillisesta hienoudesta, niin tämä on sinun levy. Siinäpä se oli levy, eli Blue Threat Throne ja Nonagon 4/5. Kiitos ja jatketaan kohta lisää. Ei hei.